Tulo. No niin, punnitaan elämäni ahven. Siinä on untari nollilla. Se vähän vaihtelee, mutta 9.45, se pyörii 9.20 ja 9.50 välissä. Sitten mitataan tää, onko se mitta mihin? Mitta on tää. Ja sitten kokeillaan vielä sun laakallakin tuossa ja mittaillaan ja punnitaan nyt oikein. Joo. No niin, laitetaan tää vaikka tähän kivekselle. Tuu lähemmäs kuvaamaan, niin näkee tän nyt. Se on 42,5 senttiä pitkä.